Oliiveja. Oikeaa puuta. Oho. Akku lähes tyhjä. Mikähän just lataasi ja akku lähes tyhjä. Mikähän nyt? Huippu kamera, akku lähes tyhjä. Voi vittu, nyt se vilkkuu jo. No, se mitään on järvi. Jaha, se olisi taas ruoka-aika, että siinä olisi tommonen. Onpa se niin iso, ettei mahu kuvaankaan. Marizella special perhemallia ja 3 purkkia tommosia kasviksia ja onks ne nyt sitten niitä jalapenioja vai pepperonia, en tiedä, mulla on ihan sama hyvä makuusia siitä huolimatta, mutta pääasia, että parketti on puuta eikä mitään muovimatta.